Otteluennakon tarjoaa Oshi urheilujuomat. Isomäen illassa saatetaan mitellä lopulta huomattavasti tärkeämpi kamppailu kuin ensivilkaisulla ajattelisi. Peruslähtökohta on se, että pelataan kauden 13. ottelu, on marraskuinen keskiviikko ja vastassa JYP, mutta... Molemmat joukkueet päättivät syksynsä alavireiseen jaksoon. JYP saapuu Poriin 4 ottelun tappioputkessa ja Ässät on voittanut edellisestä 5 ottelustaan vain 1. Keskiviikkona siis pelataan erittäin tärkeistä pisteistä, mutta etenkin henkisesti mahdollisesti erittäin paljonkin voimavaroja antavasta voitosta. Voittanut joukkue saa uskoa siihen, että maajoukkuetauolla on tehty oikeita asioita, hävinneellä joukkueella on puolestaan entistä enemmän mietittävää. Vierasjoukkue JYPistä nostamme esiin Mikko Salmion. Ässiä 3 kauden ajan edustanut hyökkääjä pelaa ensimmäistä kertaa vanhaa seuraansa vastaan Isomäessä. Ässien puolelta puolestaan esiin nousee Otto Kivenmäki, joka jo kesällä podcastissa unelmoi kultaisesta kypärästä. Huomenna unelma toteutuu. Lisäksi hyökkääjä Jasper Lindsten palaa kokoonpanoon ja seuraavaksi kuulemme hyökkääjän kuulumisia. No niin, tosiaan haastattelussa on Jasper Lindsten. Jasu, minkälaisia kuulumisia tällä hetkellä? No tällä hetkellä on ihan hyvät kuulumiset. Saanut tuossa levätä. Vähän pidennetty viikonloppuun kavereilla, niin saanut pistää kroppaa kuntoon ja hyvillä fiiliksillä tällä hetkellä. Olit tuossa jonkinlaisella treenitauolla muutamien pelien ajan. Minkälaisia asioita siinä sinä aikana tehtiin ja mihin asioihin keskityttiin? Ihan niin kuin lihasvoimaa jalkoihin, että saadaan siihen leikattuun jalkaa vähän lisävoimaa, että sitten toivottavasti kantaa hedelmää myöhempään sitten. Tosiaan tauko peleistä on takana. Miten uskot, että se näkyy huomisessa pelissä, jos ajatellaan, että kaikilla on tässä jonkin verran nyt taukoa maaottelutauon vuoksi, niin mitä voidaan odottaa? No varmasti tulee niin kuin kova vauhti, että taas on into piukassa ja kaikilla päät mukana ja jalat on ihan fressit, niin varmaan tulee vauhdikas peli. No, kun olet joutunut katsomusta käsin noita matseja nyt viime aikoina seurailemaan, niin miltä peli on sun mielestä näyttänyt? No, parannettavaa siellä vielä ainakin YV-AV-osastoilla on. 5-5 peli on ollut ihan niin kuin mun mielestä on ollut hyvän näköistä. Tietenkin jotain asioita sieltä voi parantaa, mutta ihan hyvää tässä ajankohdassa vielä. No, minkälaisia ajatuksia sitten vastustaja JYP herättää? Perinteisesti on aika tämmöinen työtelijäs ryhmä ollut, kun mitä on tänne Isomäkeen saapunut. Niin, en ole vielä nähnyt yhtään peliä, varmaan uusi jengi, mutta niin kuin just sanoit, varmaan työtelijäs ja niilläkin on fressit jalat siellä, niin varmaan tulee antaa kovaa painetta ja kovaa vastuksen meillä. No, minkälaisia ajatuksia henkilökohtaisella tasolla tästä alkukaudesta? No, tietenkin tuossa yrittänyt just saada sitä pelikuntoa noiden loukkaantumisten jälkeen ja saada vähän onnistumisia ja tämmöistä itseluottamusta, niin vähän on ollut vielä hakemista, mutta toivottavasti kun saadaan toi polvikuntoon ja jalkakuntoon, niin sitten alkaa tulla tätä tulostakin. Pikkuhiljaa homma etenee ja tässä on otteluita aika paljon vielä jäljellä kuitenkin, niin sikäli voi tulevaisuuteen katsoa hyvin mieli. Joo, kyllä se niinku on parempaa suuntaa mennyt koko ajan, niin kyllä näin uskotaan. Selvä, kiitoksia haastattelusta, erittäin paljon tsemppiä, Ässät JYP
keskiviikkona siis Isomäen illassa. Tervetuloa myöskin silloin kannustaa Ässät voittoa. Kiitos ja tervetuloa. Otteluennakon tarjoaa Oshii Urheilujuomat.